Älä nyt. Siinä on puhuttu. Yhden mä otan vielä kiinni. Perhostyyliksi vielä kehittämistä. Ei oikein toimi tässä. Mut räppylä käsi toimii hyvin. Vakuuttavaa! Kyllä, havoitit pelin, sä voitit nää hupikisat tässä. Siinä pelasit melkein nolla peliä. No joo. En mä nyt vähempää odottanut. Äijä liimas housuihinkin. Niin. Joo, ei tää niin vaikeeta ollut. Keli ei oli tää. Hallinhan tänne voisi rakentaa. Joo, keli oli surkea kyllä. Valitettavasti. Vaikuttaa vähän tohonkin. Ei mitään, lähdetään kokeilemaan jääkokkoa. Lähdetään koittaa sitä. Oi vi. Ai että on kiva, kun ei sada ainakaan tuon sisään.
aiheessa vielä. Kai sä voitit niinku tuolla puolella. Se on helppo. No ranskareet en kyllä voittanut, nyt se ei kukaan ikinä voittanut. Oli. Miten me nyt julistetaan tää? Ai, kumpi oli? Ei lähinnä sitä. Jatketaanko me omissa paikoissa vai? Jatketaan. Nyt kato, ensi kesää voitais vähän harjoitella näitä päittäin, jos sit tekee mieli. Kokeillaan ihmeessä. Okei. Okay. Minun pitää ottaa perhosta vähän. Minulla oli toukka vaihdossa. Mutta oli siinä vähän semmos Pekka-rinteen vivahdit. Oli. Molemmalla räpylä vasemmassa kädessä. Niin. Oli. Ja melkein yhtä pitkiä. Niin. Mutta muutenhan siinä ei ollut.